Korpi Forest tässä, tervehdys. Taas täällä luonnon ääressä, tai äärellä. Mikäs tää, me ollaan niinku Turussa, ja paikka on... Nummi. Me on tämmöisessä pienessä kaupunkimetsässä näitä, mitä meillä kivasti täällä lähiöissä löytyy. Joo, ympäri Suomea, ja jo tämmöset niin kuin hetket, että jos sun työpaikalta löytyy niin kuin tämmönen vaan puisto, lähimetsä, niin se auttaa jo palautumaan. Kannattaa käydä vaikka kävelemässä, jos niin kuin vaikka 15 minuuttia pieni kävelyrenki, niin se on jees. Ja vaikka halata puuta, vaikka jos puuhalaus viikko. Kyllä. Mutta sen pidemmittä puheitta me oltiin viime viikolla missä? Joo, me oltiin viime viikolla työsuojelurahaston semmoisessa tutkimustutuksi tilaisuudessa, jossa julkaistiin meille varsin läheisistä aiheista tehtyjä tutkimuksia, eli metsän hyvinvointivaikutuksista tehtyjä tutkimuksia. Ja me ajateltiin, että me nyt tässä kerrotaan teille vähän siitä, mitä siellä puhuttiin ja mitä siellä julkistettiin ja ketkä oli tutkimusten takana. Ja se syy, miksi me tästä nyt puhutaan, on tietenkin se, koska tämä aihe on niin kuin, tai tutkimus ja tutkimukseen ja tieteeseen perustuva tekeminen on niin kuin Korpi Forestin ytimessä. Ja sen takia meillä on ollut, niin kuin aiemminkin puhuttu, niin alusta alkaen hyvin selvää se, että ja tärkeää se, että meidän juttu perustuu tieteelle ja me myös validoidaan omaa palvelua samalla, kun me sitä kehitetään. Ja täällä tilaisuudessa julkaistiin siis Luonnonvarakeskuksen tutkimus, Vir to Nature, tai tutkimushankkeen loppuraportti, jota esitteli sen hankkeen vetäjä Liisa Tyrväinen. Ja hankkeen keskeinen pointti oli selvittää sitä, että millaiset vaikutukset virtuaaliluontoympäristöillä on työhyvinvoinnin niin kuin tämmöisenä palauttavana voimavarana. Ja toinen tutkimus, joka siellä esiteltiin samoin työsuojelurahaston rahoittama, oli Katriina Hyvösen ja kumppaneiden se, että miten niin kuin luonnossa käyminen palauttaa ja siellä niin kuin varsinaisessa luonnossa käyminen palauttaa. Molemmat oli tosi kiinnostavia tutkimuksia ja tärkeitä tutkimuksia, ja meille erityisesti toi virtuaaliluontoympäristöjä tutkinut hanke oli kiinnostava, koska se menee siihen meidän ajatuksen ytimeen. Kyllä. Ja ehkä tilaisuudesta muutamalla sanalla, tai niin kuin mä mietin tilaisuudesta, tai miksi me oltiin siellä tilaisuudessa, niin oli myös se, että me ollaan Liisan kanssa aikaisemmin tavattu ja kuultu, että tämmöinen projekti on ollut niin kuin, ja hanke tekeillä. Ja sitten oli nyt niin kuin hienoa saada tavallaan niin kuin Liisalta myös kutsu sinne sitten, että kun ollaan niin kuin, vähän niin kuin seurattu sitä, mitä siellä tapahtui, niin nyt päästiin niin kuin todistamaan että paikan päälle sitten tässä julkistamisessa. Joo. Ja tilaisuudessa oli yllättävän paljon porukkaa. Joo, ja meinasinkin just sanoa, että tavallaan ennen kuin mennään varsinaiseen tutkimuksen niin kuin tuloksiin ja johtopäätöksiin, niin oli hienoa nähdä, kuinka paljon siellä oli niin kuin eri tahoja, yrittäjiä niin kuin me ja sitten muita asiasta kiinnostuneita ihmisiä ja tutkijoita tietenkin muualta, mutta myös sitten mediaa. Ja tämähän tutkimus ja nämä molemmat tutkimukset sai tosi hyvin tässä viime menneinä päivinä niin kuin mediatilaa, että Iltalehti kirjoitti siitä, Talouselämä kirjoitti siitä ja Ilta-Sanomat. Ilta-Sanomat, oliko se Ilta-Sanomat? No, eikö kummatkin on? Oi, kummatkin on kirjoittanut. Okei. Okay. Ja sitten tämmöinen työhyvinvointilehti, minkä nimi. Niin, onko se Työvoima tai joku? Mä en muista, mikä se on. Joo. Joo. Mut et joo. Että on tosi hotti topikki selvästi, että vieläkin jaksetaan. Tai siis jaksettiin näin paljon siitä, että kirjoittaja ja toimittajat kyseli tiukkoja kysymyksiä siellä, että minkälainen se metsä pitää olla esimerkiksi. No vaikkapa tämmöinen olisi ollut meidän vastaus. Niin. Ei sillä ole niin merkitystä, että minkälainen se metsä on. Toki sitten, jos me lähdetään hakemaan niin kuin oikein niin kuin semmoista niin kuin elämyksiä ja tämmöistä näin, niin tuollakin taas olla puhetta siinä, että jos on semmoinen sulle mieleinen metsä tai paikka, niin siinä on vielä semmoinen pieni niin kuin lisäefekti siinä. Joo, ja tämäkin perustuu just näihin tutkimuksiin, mitä esimerkiksi Kalevi Korpela on tehnyt näistä mielipaikoista ja siitä. Niin varmasti sillä on vaikutusta, että jos se esimerkiksi
palauttaa myös semmoisia fiiliksiä, että olin tuolla kesällä tuolla, tai mökkipaikka, tunnistaa sen mökkipaikan siitä tai jotain vastaavaa kivaa luonnon, niin varmasti sillä on, niin kuin, se on oma vaikutuksensa. Ja se asetelma, mikä Luonnonvarakeskus ja Liisa ja kumppanit, ja mainittakoon vielä, että tässä hankkeessa oli myös Helsingin yliopisto, ja Minna Huotilainen oli kumppanina ja tekijänä, ja sitten samoin oli semmoinen ProArt, Docart niminen, mikä oli kuvannut nämä. Joo, niminen tuotanto, luontodokumenttituotantoyhtiö, joka oli ne sisällöt tuottanut sinne. Mutta kuitenkin se asetelma oli semmoinen, että Luonnonvarakeskuksen tiloihin oli luotu tämmöinen yksi niin kuin taukotilahuone, tai se oli varmaan tavallinen neukkari itse asiassa, josta oli tehty tämmöinen hiljainen huone, jossa sitten vaihteli se, että oliko pelkästään hiljainen, oliko siellä nämä metsävideoita tai sitten metsävideoita ja ääniä tai pelkästään ääniä. Että siellä oli useampi eri vaihtoehto. Ja vielä tähän niin luontovideoihin, niin se oli metsä ja vesi niin, erikseen. Joo. Eli ne oli erityyppisiä asetelmia hakenut siinä. Ja tutkimuskohteena oli siellä Otaniemessä olleiden organisaatioiden työntekijät, eli he oli kutsunut VTT:ltä ja Aallosta sitten vapaaehtoisia tutkimuksensa, jotka kävi sitten 9 kertaa kukin niin kuin sattumavaraisesti näissä mainituissa tiloissa. Ja se asetelma luotiin vielä silleen, että he teki töitä ennen sitä taukoa, joka oli 15-minuuttinen, meni sinne taukohuoneeseen, saivat jonkun näistä tiloista, ja sitten sen jälkeen, sen 15 minuutin jälkeen vielä heille tehtiin sitten mitattiin sitten se vaikutus. Ja ne tavat, joilla ne mittasivat, oli just näitä tämmöisiä subjektiivisia mittareita, eli elpymiskokemusta tätä rossia, joka meidänkin tässä rotossa on, niin kuin viimeksi kerrottiin. Sitten se oli muutenkin tämmöistä niin kuin mieliala ja niin kuin, mikä se nyt sanoo, mieliala, mutta kuitenkin tämmöistä psykologista mittaria. Ja sen lisäksi ne sitten vielä mittasi niin kuin fysiologista palautumista tämän sykevälivaihtelun kanssa. Eli he käytti hyödykseen First Beatin teknologiaa siinä, että miten ne tauot palautti sitten niin kuin myös ihan mitattuna fysiologisesti. Eli sykevälivaihtelun nousemisena. Ja nyt luntataan vielä tarkemmin, ettei huijata sen enempää. Tässä oli tästä. Joo. Ehkä se keskeisin tulos tässä oli se, että keskeisin johtopäätös oli se, että meitä tietotyöläisiä ja meidän tietotyöläisten kannattaa pitää taukoja. Eli kaikki nämä tauot palautti ja palautti siitä stressistä. Eli se on se pointti numero yksi, että muista pitää niitä semmoisia rentouttavia taukoja, joissa et niinku räplää kännykkää tai vedä röökiä tai kahvetta pelkästään, mutta et tauot on tärkeitä. Ja sitten toiseksi se, että mielenkiintoisesti, että nimenomaan se metsäympäristö, virtuaalinen metsäympäristö, joka oli luotu siis videolla ja tällä äänimaailmalla, niin palautti kaikista parhaiten näistä muista vaihtoehdoista. Kyllä. Ja se tietysti niin kuin oli kiva meidänkin kuulla, että tavallaan tämä tuli hyvin paljon tukea tälle meidän hypoteesille tätä kautta. Niin, jos ajatellaan, niin meidän tuote on nimenomaan metsävideo äänien kanssa. Joo. Niin just tavallaan niin kuin se tässä tutkimuksessa niin kuin se paras vaihtoehto. Kyllä. Ja siinäkin tietysti tämä oli yksi tutkimusasetelma, mutta ensimmäinen Suomessa tämmöinen laatuaan oleva. Ja muutenkin tätä luontoympäristöjen tutkimusta on tehty suhteellisen vähän. Et nyt on kiva olla tässä niinku tavallaan meidänkin näkökulmassa tässä niinku tieteen frontierilla mukana. Ja se mikä niinku, että myös niitä taukoja on tutkittu niinku työympäristössä yllättävän vähän. Meidän tästä niin kuin proof-konsepteista, mistä me puhuttiin, niin saadaan myös niin kuin dataa sitten siitä. Kyllä, kyllä. Eli tämä antoi hyvän niin kuin
potkun meille persuksille vielä, tai siis tämä oli tietysti meidän näkökulmasta, me oltiin varma, että tämmöiset tulokset on, mutta oli kiva myös saada ne konkreettisesti. Ja jos tuota, haluatte tutustua tähän paremmin, niin tämä tietysti on tämä lappu siellä tuota, netissä haettavissa Luonnonvarakeskuksen sivuilla. Ja, tuota, ja sitten Liisa ja kumppanit varmasti vastailee kysymyksiin, jos niitä herää. Mm. Kyllä. Joo. Oliko tämä vähän niin kuin tämä paketti tässä näin tällä kertaa? Kyllä. Tämä taisi olla tässä. Tämä oli tässä. Eli kiitos sulle. Sulle. Kiitos sulle. Kiitos sulle. Kiitos meille. Kiitos teille. Kiitos teille. Korpi Forest kiittää. Hei. Moikka.